Perusverbit osa 2. Opiskella. Minä opiskelen joka päivä. Opiskella. Minä opiskelen. Sinä opiskelet. Hän opiskelee. Me opiskelemme. Te opiskelette. He opiskelevat. Kysyä. Minä kysyn. Kysyä. Minä kysyn. Sinä kysyt. Hän kysyy. Me kysymme. Te kysytte. He kysyvät. Vastata. Minä vastaan puhelimeen. Vastata. Minä vastaan. Sinä vastaat. Hän vastaa. Me vastaamme. Te vastaatte. He vastaavat. Etsiä. Minä etsin. Etsiä. Minä etsin. Sinä etsit. Hän etsii. Me etsimme. Te etsitte. He etsivät. Ajaa. Minä ajan autoa. Ajaa. Minä ajan. Sinä ajat. Hän ajaa. Me ajamme. Te ajatte. He ajavat. Kävellä. Minä kävelen puistossa. Kävellä. Minä kävelen. Sinä kävelet. Hän kävelee. Me kävelemme. Te kävelette. He kävelevät. Siivota. Minä siivoan. Siivota. Minä siivoan. Sinä siivoat. Hän siivoaa. Me siivoamme. Te siivoatte. He siivoavat. Herätä. Minä herään 6. Herätä. Minä herään. Sinä heräät. Hän herää. Me heräämme. Te heräätte. He heräävät. Tuoda. Minä tuon pizzat. Tuoda. Minä tuon. Sinä tuot. Hän tuo. Me tuomme. Te tuotte. He tuovat. Valita. Minä valitsen. Valita. Minä valitsen. Sinä valitset. Hän valitsee. Me valitsemme. Te valitsette. He valitsevat. Tarvita. Minä tarvitsen sateenvarjon. Tarvita. Minä tarvitsen. Sinä tarvitset. Hän tarvitsee. Me tarvitsemme. Te tarvitsette. He tarvitsevat.
Muistaa. Minä muistan. Muistaa. Minä muistan. Sinä muistat. Hän muistaa. Me muistamme. Te muistatte. He muistavat. Seisoa. Minä seison. Seisoa. Minä seison. Sinä seisot. Hän seisoo. Me seisomme. Te seisotte. He seisovat. Haluta. Minä haluan suklaata. Haluta. Minä haluan. Sinä haluat. Hän haluaa. Me haluamme. Te haluatte. He haluavat.